Linus Nyman, perjantai-peli jälkeen lähdetään nyt sitten Hämeenlinnaan. Millaisia ajatuksia illan ottelu? Varmasti tulee kova kamppailupeli, että HPK on fyysinen joukkue, että siihen pitää vastaa. Että varmasti kivältä tulos. No HPK kävi hakemassa aikaisemmin syksyllä täältä voittolaukauksilla pisteet. Onko revanssihenkeä kopissa nyt? No totta kai sitä haluaa näyttää, että pystytään voittamaan ne, mutta keskitytään peliin vaan, että ei mitään ihmeellisiä taikatemppuja tarvitse tehdä. Täältä on nuori peli, niin kyllä se sitten tulee. No mites perjantai-peli, onko siinä jotain sellaista, mitä voidaan ottaa sitten tähän peliin? No tätä on saakin maailmahtipeli, että muut hirveästi ei hyvä ollut, mutta ei mitään, suunta ylöspäin, että helppo parantaa.